Sulla on yksittäin parempi appi. Niin se hävisi. Se kohta siitä Onko se nousi. pohja? Meni pohjaan, oota tossa. Mulla on nyt tietenkin vaihoin nyt sen kevyemmän. Mä ajattelin, että me heitellään tot pariin metriin. Tosta menee varmaan. Pitää painavan vaan, kun ne tulee niin kovaa kuitenkin, jos ne on tullakseen. Joo. Sen jälkeen. Käänty tänne päin sitten. Taulus vaan. Täällä on vauhti päällä. Ui. Näki. Kiinni jo. Se on vissiin ihan hyvä appi. Joo. No. Tää vie siimaakin. Niinhän se tekee. Noniin, loppas näytille nyt se. Tuo. Näyttää kyllä ihan jämäkältä. No ihan hyvä. Ihan hyvä aloitus. Juu. Aika kova lyönti oli tälläkin. Niin heti, oli. että se on kyllä aina kun löydät noita yksittäisiä tai pikkuparvia tuolta, niin lyönti on yleensä aika hyvä. Vaihan sen vähän painavemman, niin se on helpompaa. Vähän voi. Viessi. 3-2. Ei kun 3-7. 10 kohdalta mitattu. 3-7. Mä ajattelinkin, että mitä tää näytti niin paljon isommalta. Näyttää kai se jos. 3-7 aloitus. Ei huono. Pienekään jälkeen. Kelaa vaan. Pom. Sillä on jo nälkä. Napsu on isompi kuin se aiempi. Oho. Hauskan näköistä, kun on kirkas vesi, kun Niin näkee on. tuolta tosi kaukaa. Niin näkyy. Pitikö nyt kastella vielä? Tosta hyvästä pääset sumppuun, kun ruikit vettä päälle. Vitsi, että nää on lihavas kunnossa. Sä oot lihava kaveri. Niin minäkin, mutta... Oikein hyvää ruokamakua. Oh. Avaakse ton? Oh. 6 metriä. Tää on aika iso. Älä! Hyvä.
Ajattelin, että kelaat nyt, no kelasit vähän liikaa. Tää on sit hyvä. Nyt on hyvä sitten. Hyvä kun ahve vie siimaa. Jos mä tulee sieltä haavitsee. Noin. Hyvä on komea. pötikkä. Oh. Älä riehu. No ei lähde, kun se on mennyt jostain. No me voinut päästä. Onhan sekin aika hyvin syönyt. Oh. Mitä taas tuo? Ykkönen. Aika komea aloitus. Oho. Tultiin tälle puolelle. Aloitus. Lähti reagoimaan. Kiion. Tää pitäis olla aika hyvä kyllä. Tää on ihan... Mitä täällä on tapahtunut Oho. tälle kalalle? Se on saanut konssia. Ai vi... Sitten on käyhän myllyttämässä. Mitä sille on käynyt? On tää aika pitkä. No. Mikäs tää? Pitkä. 2. Vai? Kokeillaan. Heitä vaan. Tappeja. Nyt on ihan hyvä. Tulee. Aika hyvin. Eikö se ole ihan ok? No. Pannukarkea. Nosta vaan siitä. Mä ajattelin toista, no joo, se irti. Niin nosta. Juu. Eipäs nostakaan. Mä otin vaan varoiksi, että... Juu. Kun on lahna tai ihan järkky appi. Lahana. Arvasin. Ei laiskan oloon, että... Hyvä ruokakala. Lahna. Läpykkä. Siinä voi olla aika iso tapit, jos on apit. Siinä on paikka. Kuitenkin ne on täällä pääsetään lahan noin. Läpyköitä.
Nää kyllä ui niinku apit tällä hetkellä vielä. Appeja. Nyt Jussi. Nyt. No. Voi ottaa jo haavin. Voi ottaa jo haavin. Tuolla päivän iso. Voi vaan karkaa. Jep. Tähti tulee. On se aika iso. Vetin sen toisen jostain. Ota se tulee. Tuo. En nyt mittaa, mutta... Mac and cheese, makkaraa, tällaisia röstipizzoja. On hyvä. Siinä on hyviä. Se on aika jämäkkä. Jätti on luolta. Hyvä ruokainen. Ootama. Tää maata mullistavaa. Ei. Ei mitään, mä pistän live-pakettiin. Kiitos. Kiitos.